This is Kuopio arrival and departure information Juliet at time 0950. Runway 33 in view. Runway 33 condition report at 0911 UTC runway condition code. No, mä kävin tällaisessa esittelytapahtumassa kesällä. Kävin lentämässä tuolla ultrakevyellä koneella ja siitä se lähti sitten, että miten tähän pääsee mukaan. Ja sitten tulin tänne, otin yhteyttä ja sieltäpä tuli selkeät ohjeet sitten. Otin puhelinnumeron Kuopiolentien nettisivuilta ja soitin sihteerille sieltä ja vähän kyselin kaikkea. Ja hyvin sai tietoa sieltä. Mikä ikä? Mä oon 13. No, tässä harrastuksessa siisteintä on maisemat. Että Kuopiossa varsinkin Kallavesi ja sitten Puijo on omia lemppareita. Ei ollut, että se oli tosi helppoa, kun otti yhteyttä ja sieltä nettisivulta löytyi hyvin tietoa tästä harrastuksesta ja lämpimästi otettiin tervetulleeksi tänne. Ja täällä on tosi yhteisöllinen porukka, järjestetään kaikkea kivaa ja nämä tapahtumat on tosi helppoja järjestää, kun meillä on mukava porukka täällä ja kaikki onnistuu. Suosittelen kyllä ilmailuharrastuksen aloittamista ja ottakaa reippaasti yhteyttä johonkin lentokerhoon ja kyllä se siitä lähtee sitten. No, lentäjän ammatti olisi unelma. Mä oon nyt käynyt ultrakevyteoriat täällä Kuopiossa ja sitä kautta sitten isompia koneita lentämään. Mitä palolentotoiminta käytännössä on? Palolentotoiminta on, että ministeriö kilpailuttaa ja joka voittaa tämän kilpailutuksen, niin saa nämä palolennot kyseisellä reitillä. Ja toiminta on sillä tavalla, että seurataan semmoista palolentoindeksiä ja kun se on riittävän korkea, niin lennot käynnistyy. Ne on aikaikkuna on semmoinen 12-18, milloin ne pitää kyseisellä reitillä suorittaa. Ja se suoritetaan 2 hengen miehistöllä, jossa on lentäjä ja tehtävänjohtaja. Mä oon Seppo Koivusto ja olen tuossa hälytysryhmän johtaja, eli tarkoittaa näissä sarjatoiminnassa ja sitten on myös tässä yhden näistä tukireiteistä niin tukikohan päällikkö, eli vastaan sen toiminnasta. Ja miksi tämä toiminta on niin tärkeää? No se on ennen kaikkea se on niin ennaltaehkäisevää, että sitä valvotaan, kun on metsäpalovaroitus voimassa ja myös se, että saadaan ne mahdolliset metsäpalot mahdollisimman aikaisin. Heti kun se on aaripalaa, niin saadaan se heti paikannettua pelastuslaitospaikalle ja sitten vältytään tämmöisiltä suurilta metsäpalolta, mitä oli tuossa viimeiset Kalajoella. Että sen jälkeen ne kustannukset on ihan yhteiskunnallisesti jo merkittäviä. Että se on erittäin kustannustehokasta toimintaa ja Suomessa se on minun mielestä hoidettu erittäin hyvin tällä valvontalentotoiminnalla. Mitäs jos uusi ilmailusta kiinnostunut harrastaja haluaisi lähteä mukaan, niin mikä on käytännössä polku Kuopion lenteillä lähteä toimintaan mukaan? Joo, hakeutua nettiin ja katsoa Kuopion lentien sivu. Sieltä tarvittaessa kysyä tai sitten suoraan liittyä jäseneksi. Ja kannatusjäsenmaksu on 5 € ja sillä pääsee toimintaan mukaan. Eli tarkoittaa, että tehdään semmoinen verkkokurssi palolentojen osalta ja sitten hoidetaan maakoulutus ja kun tulee maakoulutukseen, niin mehän tietysti tarjotaan pullakahvit, niin silloin ollaan sujut. Eli tämä on käytännössä ilmaista harrastusta ja se parhaimmillaan voi jatkua vuosikymmeniä. Omalta kohdalta on 50 vuotta tehnyt niitä palolentoja ja sama into jatkuu edelleen. Tilanne on niin, että lentolupakirjaa ei tarvita harrastuksen aloittamiseen.
Ei tarvita, että alle 18-vuotiaana voi tulla jo toimintaan mukaan, eli silloin ollaan siinä harjoittelijana, ja pystytään näissä paloharjoituksissa olemaan ja maakoulutuksessa. Mutta sitten kun istutaan sinne oikealle puolelle, niin pitää olla 18-vuotias. Eli tämä luokitellaan valtion ilma-alukseksi, että parhaimmillaan pääsee valtion virkamieheksi 18-vuotiaana. Ja se on varmaan nopein polku päästä. No ensinnäkin tietysti pitää olla ilmailusta innostunut. Et sitten sen jälkeen voi tarkentaa, että meillä tämä systeemi on sillä lailla rakennettu, että jos tänne kerhoon tulee, niin voi aloittaa tällä ultralla tai sitten käydä näitä palo- ja etsintälentokursseja ja siitä sitten innostua niin kuin sen kautta. Tämmöistä varsinaista raskaammille moottorikoneille meillä ei koulutusta, mutta jos haluaa lennellä itsekseen, niin silloin on tämä ultra sitten meillä tarjolla. Meillä on webissa niin www.kuopionlentäjät.fi niin sivut, niin siellä on meidän yhteystiedot, niin sieltä pääsee tutustumaan hommaan tai sitten vaikka jäseneksi. Ei tarvitse, jos haluaa olla sanotaan tämmöisellä lentotähystäjänä tai sitten ultralentäjänä, niin mehän koulutetaan täällä, mutta sitten peruslajien ultraan ja palovalvontalentoihin osallistumisen muihin, niin niihin saa koulutuksen sitten täällä. Joo, mä oon Matti Kuosmanen ja mä oon täällä puheenjohtajana ja sitten lennonopettaja.